Hei, terve! Moi. Kuule, kiva kun tulit. Arvaa mitä. No. Mulla on semmoinen töihin liittyvä ongelma. Ja mä ajattelin, että sä ehkä osaisit auttaa mua siinä. No minkälainen? No meillä on tänä vuonna ryhmässä tosi paljon semmoisia lapsia, että äidinkieli ei ole suomi. Ja ne kaikki on vähän eri kielen kehityksen vaiheessa. Ja me ollaan niin kuin hirveästi mietitty, että mistä me saataisiin apua siihen, että me lähdettäisiin suunnittelemaan sitä meidän toimintaa semmoiseksi, että se sopisi just näille lapsille, jotka meillä tänä vuonna on. Ja on me kyllä semmoistakin mietitty, että meistä tuntuu, että se kasvatuskumppanuus näiden vanhempien kanssa tuntuu tosi haastavalta, kun meillä ei ole yhteistä kieltä. No, ootko kuullut Ota koppi-ohjelmasta? Me ollaan käytetty sitä. En, mikä se on? No se on eri kieli- ja kulttuuritaustaisen lapsen osallisuuden ja kielen kehityksen vahvistamiseksi laadittu ohjelma. Ja se on suunnattu 4-8-vuotiaille lapsille, mutta sitä voi hyvin hyödyntää myös nuoremmille. Mistä se löytyy? No se löytyy netistä. Katsotaanko vaikka? Hei, katsotaan, sulla onkin mukana tabletti. Noin. Ihan vaan googlettamalla Ota koppi. Joo, kirjoita sinne vaan Ota koppi. Noniin. Ota koppi-ohjelma. Joo, sieltä se löytyy. Tän näköinen. Mitkä tässä oikein on tavoitteet tässä ohjelmassa? No, siinä on tavoitteena, että lapsilla, joiden kotona ei puhuta suomea, olisi parempi suomen kielen taito, kun he aloittaa koulun. Ja sen takia päiväkodeissa pitäisi sen suomen kielen opetuksen olla systemaattisempaa ja tavoitteellisempaa. Ja sitten koulun puolella niin lapsille mahdollistetaan suomen kielen oppiminen myös oppituntien sisällä. Ja lisäksi siinä on tavoitteena tietysti myös se lapsen äidinkielen taidon vahvistaminen. Hei, mitä nämä on nämä yläpalkit? No, tämä ohjelma on laadittu yhteistyössä neuvolan, varhaiskasvatuksen ja alkuopetuksen kanssa osana Osallisena Suomessa -hanketta. Eli nämä kaikki tahot on mukana tässä toimintamallissa. No, onko tuolla esimerkiksi tuolla neuvolaosuudessa jotain sellaista, mitä voisi hyödyntää päivähoidossa? No, siellä on paljonkin. Katsotaan vaikka. Kun lapsi käy siellä neuvolassa määrävuotistarkastuksissa, niin terveydenhoitaja keskustelee äidin tai isän kanssa siitä lapsen äidinkielen taidosta. Ja sitä varten tänne ohjelmaan on kerätty lapsen kielen kehitykseen liittyen olennaista tietoa. Ja näitä mä oon kyllä hyödyntänyt itse myös omassa työssäni, kun olen käynyt vasukeskusteluja vanhempien kanssa. Ja sitten tänne on vielä, täältä liitteistä löytyy esite äidinkielen merkityksestä ja se on käännetty 7 eri kielelle. Oho, onko tämä sellainen, jota voisit jakaa päiväkodissakin, vaikka tämä on täällä neuvolan? Kyllä, mä oon ainakin jakanut niitä ja vanhemmat on ollut tosi tyytyväisiä. Ja hei, täällähän on hirveän hyvin selkeästi ja jotenkin ytimekkäästi kuvattu lapsen ikätasosta kielen kehitystä. Joo, se on helposti luettavissa sieltä. Mä oon itse lukenut näitä aina ennen kuin mä oon mennyt vasukeskusteluun vanhemman kanssa. No, se on kyllä myös yksi juttu, ne vasukeskustelut vanhempien kanssa, kun ruvetaan selvittämään sitä lapsen oma äidinkielen taitotasoa. Musta tuntuu, että mun on hirveän vaikea esittää semmoisia kysymyksiä tai keskustella vanhempien kanssa niin, että meillä olisi yhteneväinen käsitys siitä, että mikä se lapsen kielitaitotaso oikein on. Vanhemmat sanoo aina mulle, että kyllä minä ymmärrän ja hyvin se puhuu. Ja vanhemmat kyllä aina itse ymmärtääkin omaa lastaan. Mutta välttämättä heillä ei ole sitä käsitystä siitä, että mitä tietyikäisen lapsen jo pitäisi osata ja koska on syytä huolestua. No, ihan sama pulma mullakin oli aiemmin, mutta sitten mä rupesin, täältä löytyy nimittäin kysymyksiä lapsen kielen kehityksen selvittämiseksi, niin mä aloin käyttää näitä niissä keskusteluissa. Ja sitten musta tuntuu, että me saatiin yhdessä vanhemman kanssa paremmin selville se lapsen todellinen äidinkielen osaaminen. No, nämä vaikuttaakin kyllä tosiaan semmoisilta, että nämä on aika semmoisia niin kuin konkreettisia ja käytännönläheisiä, joita on helppo ymmärtää. Ja täällä on ohjeita myös tulkin käytöstä. Joo. Tämä neuvolaosuus oli ainakin tosi hyvää. Mitä täältä varhaiskasvatuksesta löytyy? No, oikeastaan kannattaa avata tämä Ota koppi-ohjelmasivu. Täällä on vaikka mitä. Mikä näistä nyt olisi semmoinen, jota kannattaisi ruveta ensimmäisenä käsittelemään tiimissä?
No mun mielestä tärkeimmässä roolissa on se kasvattaja, jos ajatellaan sitä lapsen kielen oppimista ja osallisuutta. Ja täältä löytyy semmoinen kappale kuin Aikuinen kielen kehityksen tukijana. Ja me ollaan hyödynnetty tätä omassa työssä. Täällä korostetaan sitä hyvää vuorovaikutusta lapsen ja kasvattajan välillä. Kasvattajan on tärkeää tunnistaa lapsen viestintä. Lapsihan kertoo paljon asioita myös ilman, että hän puhuu mitään. Hän kertoo eleillä ja ilmeillä ja tekemisillä ja tuomalla esimerkiksi jonkun esineen. Ja sitten me saatiin tosi hyvä vinkki siitä, että miten voi auttaa noita lapsia pääsemään mukaan leikkiin ja saamaan kavereita. Me ollaan autettu sillä tavalla, että me ollaan itse oltu koko ajan mukana niissä leikeissä nyt syksyllä ja sanotettu sitä leikkiä ja sitä lapsen tekemistä. Ja sitten ollaan myös autettu lapsia ymmärtämään, että mistä siinä leikissä on kysymys. Ja tällä hetkellä meillä on kuule sellainen tilanne, että kaikilla lapsilla on kavereita ja he pääsee leikkeihin mukaan. Ihan totta. Siis nekin lapset, jotka vasta opettelee suomen kieltä. Joo, kaikki on nyt päässyt mukaan. Tuntuu tosi hienolta. No mä uskon sen. Ja täällä on muitakin vinkkejä siitä, miten ne lapset pääsee mukaan toimintaan ja miten niitä voi auttaa ymmärtämään, mitä tapahtuu. Joo, ja ne on kaikki tosi käytännönläheisiä ja helposti otettavissa käyttöön päiväkodeissa. No mitäs muuta meidän kannattaisi vielä huomioida, kun me ruvetaan miettimään tätä asiaa tiimissä? No meille on ollut tosi paljon hyötyä tästä pedagoginen oppimisympäristökappaleesta. Me ollaan laitettu tavoitteeksi, että meillä on sellainen ilmapiiri, jossa kaikki tuntee kuuluvansa joukkoon ja olevansa hyväksyttyjä. Ja sitten me ollaan otettu päivittäin käyttöön sellaisia leikkejä ja pelejä, joihin voi osallistua myös ilman kieltä sen osallisuuden kokemuksen lisäämiseksi. Mutta toihan onkin hirveän hyvä idea, että kaikki pääsis mukaan tekemään yhdessä samoja asioita ja sitten niitä kaverisuhteita syntyisi niin kuin mahdollisimman paljon erilaisten lasten välillä. Kyllä. Tämä kappale on antanut meille paljon eväitä siihen, että miten me saadaan kaikki lapset näkyväksi siinä meidän ryhmässä. No toi oli kyllä hirveän hyvä ajatus, toi kaikkien lasten näkyväksi tekeminen ja se osallisuus ja leikkiin mukaan pääseminen. Löytyykö täältä jotain semmoista ihan konkreettista, mitä voi ruveta sen asian suhteen tekemään? No me syksyllä jo tarkasteltiin sitä meidän kuvamaailmaa ja leikkivälineistöä siellä päiväkodissa, että onko siellä samaistumisen kohteita kaikille lapsille. Ja valitettavasti ei löytynyt, että esimerkiksi missään pelissä tai missään kuvassa ei näkynyt semmoista lasta, jolla olisi silmälasit. Ja sitten me ollaan lisätty myös erikielistä tekstiä sinne päiväkodin seinille. Esimerkiksi ennen isänpäivää me pyydettiin, että vanhemmat kirjoittaa sillä omalla äidinkielellään hyvää isänpäivää. Ja sitten me laitettiin ne kaikki laput sinne ryhmän seinälle ja lapset oli tosi innoissaan. Sitten me mietittiin syksyllä toi päiväkodin juhlakalenteri sillä tavalla, että siinä huomioidaan kaikkien perheiden juhlat. Siis ei vain suomalaiset juhlat, vaan ihan kaikki? Kaikkien perheiden viettämät juhlat, joo. No toi kyllä kuulostaa musta hyvältä. Jotenkin mä tykkään tuosta ajatuksesta, että myös meidän kantasuomalaiset lapset saa sitä tietoa, että maailmassa on muitakin juhlia kuin meidän viettämät juhlat. Että joulu on vain yksi juhla muiden joukossa. Ja toi ajatus myös siitä, että ne kielet jotenkin näkyy siellä arjessa, niin tuntuu jotenkin järkevältä, että myöskin suomi on vain yksi kieli muiden joukossa ja maailmassa on kauheasti erilaisia kieliä. Ja lasten on hyvä oppia. Mua kuitenkin vielä mietityttää se lasten suomen kielen oppiminen. Et miten siellä arjessa oikein voi sitä suomen kieltä opettaa lapsille mahdollisimman tehokkaasti ja varsinkin kun ne on kaikki vähän eri vaiheessa, että minkälaista sanastoa kenenkin kanssa kannattaisi harjoittaa ja minkälaista kieltä kannattaisi itse käyttää? No kuule, täältä löytyy tosi hyviä vinkkejä näistä toiminnalliset menetelmät varhaiskasvatuksessa. Täällä on, nämä kaikki perustuu ensinnäkin tuohon lapselle ominaisiin toiminnan tapoihin ja sitten täältä löytyy 16 tämmöistä ihan tavallista päiväkodin toimintaa, mitä usein toteutetaan. Niinpä näyttää olevan. Tuolla on pukemistilanne, päiväpiiri, lepohetki,
Katsottaisiko me joku näistä? No katsotaanko vaikka tuo paperinukkeleikki, kun sitä me ollaan käytetty nyt tänä syksynä. Eli täällä on ensinnä tähän on kerrottu, että mitä se toiminta pitää sisällään. On vinkkejä siihen, että miten se voi toteuttaa. Joo. Ja sitten se, mikä ainakin minulle oli tosi tärkeää tässä niin kuin tämän kielen opetuksen kannalta, kun itse sitä on opettanut, niin tämä, että tänne on kerätty tämä keskeistä sanastoa. Että mitä sanoja me lapsille ja mitä käsitteitä me opetetaan tällä toiminnalla. No toi onkin kyllä varmaan siinä mielessä hyvä, että tämä auttaa jotenkin tiedostamaan sen, että miten sä lapsille puhut ja käytätkö sä esimerkiksi sanoja kaikista sanaluokista. Joo, tämä on auttanut mua hirveästi ymmärtämään tätä asiaa, että miten mun pitää rikastuttaa tätä omaa puhettani. Sitten tänne on kuvattu tämä aikuisen rooli, että miten kannattaa toimia ja sitten vielä tämä toisten lasten merkitys. Koska toiset lapsethan tuo siihen tälle kielenoppijalle sen motivaation siihen kielen oppimiseen, niin on tärkeää, että aina kun on jotain toimintaa, niin siinä on useampia lapsia mukana. Mutta täällä on jotain näistä kielen taitotasoista kanssa. Joo, tässä on mietitty, että miten aikuisen kannattaa toimia, jos ei ole vielä yhteistä kieltä lapsen kanssa, tai jos hän osaa jo lapsi vähän sitä suomen kieltä, niin miten aikuinen voi tuoda siihen tilanteeseen lisää opittavaa. Ja se, mikä mun mielestä oli tosi tärkeää, niin tänne on vielä mietitty, miten voi tuoda sellaisellekin lapselle opittavaa, joka osaa jo aika paljon suomea, koska siinä tilanteessa usein unohtuu, kun se lapsi pärjää jo ihan hyvin siellä päiväkodin arjessa ja osaa kertoa viikonlopun tapahtumista ja muutenkin puhuu jo pitkiä lauseita ja näin. Ja tämä oli mun mielestä tosi hyödyllinen. Tämä on kyllä oikeastaan vastaus just siihen, mitä mä oon pohtinut, että miten sitä kieltä käytetään eri tilanteissa. Niinpä. Mikä sitä vanhempien osallisuus sitten vielä täällä lopussa on? No, tähän on kerätty erilaisia vinkkejä, miten voi kertoa siitä toiminnasta vanhemmille. Esimerkiksi tämä paperinukkeleikki, kun siinä valmistetaan ne paperinuket ja vielä sitten kodit niille ja on päiväkodissa leikitty lasten kanssa niillä, että lapset käy vaikka vierailulla toistensa kodeissa ja mitä nyt lapset keksivät, niin se viedään vaikka viikonlopuksi kotiin ja lapsi voi leikkiä sitten sillä äidinkielellään. Ahaa, ja tässähän myöskin samalla toteutuu se, että vanhemmat saa tietoa, mitä siellä päiväkodissa on tehty, vaikkei meillä olekaan niiden kanssa yhteistä kieltä. Niinpä, ja sitten vanhemmat saa tietoa siitä, että mitä sanastoa siellä päiväkodissa on nyt opeteltu suomen kielellä, niin he voi opettaa sitä samaa sanastoa äidinkielellä. Ja täältä löytyy tosiaan erilaisia yhteistyömuotoja, että näistä on ollut tosi paljon apua nyt tänä syksynä tässä työssä. No niin, miltä nyt tuntuu, kun olet tutustunut tähän Ota koppi-ohjelmaan? No kyllä tämä vaikuttaa tosi hyvältä ja kyllä me tämä nyt otetaan ihan saman tien käyttöön, kun mä menen maanantaina töihin. Hyvä. Olisitko sä halunnut katsoa vielä jonkun toisen toiminnallisen menetelmän? No joo, toi metsäretki voisi olla aika kiva. Okei, katsotaanpa sitä.